Koski soi iskelmäbaarissa. Mikä se on seuraavan kauden clue tässä teidän paikassanne? No meidän clue on tuottaa sille porukalle, ketä käy täällä Kanarialla, tuottaa hyvää suomalaista viihdettä, koska meidän asiakkaista 100% on suomalaisia. Eikö ketään muita käy kuin suomalaisia? Hyvin harvoin käy muutamia pohjoismaalaisia, riippuu artista. Matti Nykästä käy katsomassa norjalaisia, saksalaisia. Säkyyppä. Joo, kyllä. Okay. Mutta muuten tuotetaan, niin pyritään tuottaa laadukasta viihdettä ihmisille, ketkä käy lomalla. Ketkä on tämän kevään tai tämän talven niin kuin huiput? No tämän huippuja on oikeastaan vaikea eritellä, koska täällä on Frederikkiä, on Virve Rostia, on Jope Rolonen suuta. Taavitsaista. Aika paljon Pate Mustajärveä ja kaikkea. Tuleeko yllätyksenä esiintyjä, että tulisi silloin tällä, mutta me ei mainostaa nimenomaan yllätysesiintyjä, että mitä ei tiedoteta mihinkään, jos siellä laitetaan yksi viikko ennen sitä, niin tapahtuu. Täällä tiedotus pelaa aika hyvin, että sana kulkee täällä hirveän nopeasti saarella, että jopa 5 päivän varoitusajalla voi olla esiintyjä ja eritä mainostaa. Ja no miten sä eroat, tai teidän paikka eroaa niin kuin muista Kanarian näistä suomalaisista paikoista? No me ollaan itse asiassa varmaan ainoa paikka, joka käyttää suomalaisia tähtiartisteja. On toinen ravintola täällä, ravintola Voxi, niin he käyttää lähinnä tanssimusiikkia esittäviä artisteja, mutta me käytetään poppia ja rockia. Änni McCoysta lähtien itse. Onko tulossa nyt? Änni McCoy on tulossa. Silläkö mennään kevääseen? Näillä? Näillä. Hyvä, hyvä.